Mä olen Mannisen Kirsi ja olen 47-vuotias ja olen tällä hetkellä opiskelemassa tuolla Kajaanissa ammattikorkeakoulussa. Mun tausta on semmoinen, että mä oon oikeastaan niin kuin ensimmäiset 16 vuotta lapsuudestani asunut ulkomailla. Et mun isä on ollut valtiolla töissä ja me ollaan asuttu niin kuin Amerikassa, Belgiassa, Ruotsissa ja ennen mun syntymää he asuivat vielä Englannissa. Olen siinä mielessä tottunut siihen, että oli uskallusta muuttaa ja sitten Suomessa oloajan on asunut pääkaupunkiseudulla, että Helsingissä ja Vantaalla. Sitten vaan 2010 päädyttiin sitten siihen, että uskallettiin lähteä ihan muille maisemille, että muutettiin tänne Kuusamoon. Maalla on paljon verkkaisempaa tämä tahti, eli kun mä oon aina asunut kaupungeissa ja muuta, niin yllättävän hyvin sopeuduin siihen ja se on mulle niin kuin itse asiassa tosi iso asia, se luonto tässä ympärillä ja se vapaus. Ja tavallaan ehkä jotenkin koen myöskin sen, että kun on mihin verrata, niin musta tuntuu välillä, että mä asun loma-asunnossa ja käyn sieltä töissä ja opiskelen sieltä, koska täällä on niin paljon vaihtoehtoja, että tämä on niin kuin alueellisesti niin mieletön, että harrastusmahdollisuudet on luonto ihan vaelluksesta lähtien niin on ihan mittaamattomat. Mutta myöskin kun asun vanhassa talossa, niin mä rakastan tätä pihapiiriä ja siellä viljelemistä ja tonkimista ja sienestämistä ja marjastamista ja ne on kaikki tässä ihan vieressä. Että se on niinku tavallaan mulle se henkireikä kyllä. Että kun tää on kuitenkin turistikeskus siinä mielessä, kun Ruka on vieressä, niin mä pidän siitä vastakkainasettelusta, että täällä on meillä ainakin, kun vaikka me asutaan ihan muutaman kilometrin päässä Rukalta, niin meillä on rauha, meillä on hiljaisuus täällä, mutta sitten jos mä kaipaan sitä vipinää, mikä on ollut aikoinaan, niin mun ei tarvitse lähteä kun sesonkin aikana Rukalle, niin se löytyy ihan tuosta muutaman kilometrin päästä. Ja sitten itse tykkään siitä, että täällä käy paljon matkailijoita ja että tää on tosiaan niin kuin elinvoimainen paikka sen takia, koska täällä on niin voimakas tämä matkailu. Jos ajatellaan, niin jokaisessa pienessä paikassa on omat hyvät ja huonot puolet, mutta mun mielestä se oma asenne kaikkiin asioihin ja ehkä semmoisiin haasteisiin on se isoin tekijä. Itselle oli uutta omakotitaloasuminen ja näin, niin voin sanoa, että on kyllä meillä sellaiset naapurit, että naapuriapua löytyy Kuusamosta ainakin meillä niin ihan mielettömän hyvin ja ihmiset on avuliaita, että ei ole kyllä ollut minkäänlaista ongelmaa. Että täällä on ihan mieletön luonto. Mutta siltikään sä et ole ihan niin kuin keskellä ei mitään tietyllä tapaa, että täällä on elämää, täällä on ihmisiä, täällä on tosi kivat niin kuin paikkakuntalaiset ihmiset, että itse on tutustunut erittäin helposti ja saanut uusia ystäviä ja myöskin täällä on oikeasti niin harrastemahdollisuudet on ihan rajattomat. Ainoa pieni miinus on ne välimatkat, mutta siihenkin sopeutuu, että sitten voi ajatella, että pääkaupunkiseudulla kestää tunti päästä 10 kilometriä, kun meet 4 eri julkisella ja täällä sä ajat tunnissani 100 kilometrin päähän, että ehkä jättäisin ne kilometrit pois ja ajattelisin ajallisesti sitä, että ja tää rauha täällä, että ensimmäinen asia, mikä mulle silloin aikoinaan sanottiin, niin kun menin töihin, niin että elähän hättäile, että täällä ei tarvitse olla kiire. Kaikki menee omalla painolla eteenpäin.